Halo. Moi. Moi, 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 moi. Ei. Mä oon täällä erämaassa. No nää on näitä bushcraft-juttuja, et sä näet mitään ymmärrä. Niin. No tässä voi mennä viikko tai pari, mut en mennä. Niin kyllä. Joo. Ai mitä, että... No voin mä tuoda, joo. Ootas nyt vähän. Mä laitan ylös. Kerro vaan. Maito, joo. Leipä, joo. Pumpuli. Mihin? Mitä se sillä? Haa, joo. Selvä homma, joo. No. No, mä tuun sitten, kun tuun. Joo, rakas. Joo, no niin. Pusi. Kunnolla vaan. Mie kyllä sinut päihitän, jumaa kekkale! Semmonen reissu tällä kertaa. No saatana mennään, hyppää kyytiin!